Hyvää iltaa, arvoisa herrasväki. Etsitäänpäs Niko ja käydään kysymässä, että lähtisikö hän tekemään jotain salaisia tehtäviä. Löytyy täältä. Kuorsaus käy. Herätys! No, odota siinä. Lähdetäänkö tekemään salaisia tehtäviä? Joo, mitäs tehtäviä? Tässä on minun kotini, katsos. Mä nukun tässä näin. Kato mun kotini. Täällä on sisältö. Tää on aika pimeä vaan. Täällä on tästä pahvia ja sun muuta. Eihän täällä ole mitään muuta kuin pahvia. Katsos. Pitäisikö hohtaa jollakin lampulla sinne, niin katsotaan. Saatte nähdä kunnolla sinne. Joo, herätys vaan. Mitä? Katsokaa tuonne. Tällainen asunto minulla on. Tässä minä asun. Ja varmasti loppuikänikin. Joo, laitetaan ovi kiinni, ettei me olemme tekemässä jotain erikoista siis. Jaa. Elikkä siis lähdetään matkaa. Näitte kai mun uuden kodin. Mä nukuin siinä. Sehän oli pelkkä tyhjä asunto. Mutta mä siellä kuule nukun ja asun. Mutta tietenkin. Sisustaminen ei ole tärkeä, vaan asuminen. Mitä erikoista, mehän lähdetään sinne Hennalaan, sinne paikkakunnalle. Siellä siis kummittelee. Me olemme lähdössä todennäköisiä sinne. Siis matkalla, siis minne? Ai niin, sinne Hennalan paikkakunnalle. Mitä? USB. Nyt se lukee mun 128 gigasta. Tää on hyvä. Lähdetään popit kunnolla. Ja mehän oltiin, kato nyt, nukuin päiväunia, niin 1, 2, 3 herätys sieltä mun omasta kotoni. No, Mikko tuli herättää. Mua on jotenkin vaan väsytti niin paljon tän koulupäivän jälkeen. Mä oon nyt 2 yötä tää Mikolla taas, niin kuin mä puhuin. Me olemme siis siinä Hennalaan matkalla. Deckhausen. Oikein hyvät popit meillä tässä meneillä. Tää tulee mun muistitikku. Tässä on, kato, tää on musta. Tää on mun muistitikku. Mikko on ostanut tää siis tää muistitikun mulle. Tää on 128 gigaa. Tossa noin päällä. Mitä? Näkyykö siinä? Varmaan näkyy. My mind disappears every time it sees my name. So bittersweet, you knock me off my feet. Poison into my heart. Nothing ever gets me high. Tosiaankin meillä on hyvä meininki tässä ja muistakaa varttua.
So. Nyt mulla on karvoja mun aamulla. Ai hius on jäänyt. Oi, älä aja päin keltaisia eikä punaisia. Lähetään jo. Mikä on kiire liikenteessä? Tollati. Kid Massive ja joku. Tää on hyvä. Umekkia ja joku. Tää on Umek koolla siis. Katsokaa. Umek ja joku kar. Karate biceps. Kato. Karate. Biceps. Korikin. Mä voin teille sanoa sit erikseen tän biisin nimen. Tää on hyvä. Nyt on tyttöjäkin alkanut liikkeä kaupungilla. Oho, mikäs se on? Tää on tosiaankin herraskaisen näköistä varmaan se liikenne, tai siis se... miten tästä on paukku? Mitä? Ei! Perskele. No voi perkele. No niin, hyvä. Mitä? En minä ymmärrä, että sä oot myös kakkonen. No niin. Ota mä kelaan. Tää on hyvä biisi. Tää on yhdessä Karpon Pasetin miksauksessa. Tää on Jasminea. Mä kekas kuuntelin, että tää on aika tutun kuulosta tää alku. Tässä on kuuntele. Tää on hyvä biisi. Freeformia.
sanon